Ei yhtään haittaa, että on vähän pilvinen päivä. Niin. Ei niin. Luonnon omat värisävyt tulee niinku enemmän esille. Niinku, nää niinku eri värisävyt. Laina ei mulle kohta sitä punaista joukkoa. Joo, ota tosta. Joo. Otitko sä muut eväitä? Hei? No en mä ottanut. Mä ensin mä ajattelin, että mä otan, mutta en mä sit ottanutkaan. En mäkään. Mut kato, kun luo, niin ei tuu sillä nälkä. Sit vasta illalla huomaat. Niin. Oi vitsit. Nytkin mä haluan vaan äkkiä saada tän valmiiksi. Ihana. No nyt toi äijä tuli tuohon. Näetkö sä sen? No näen. Voi jumalauta, mene sanoa sille. Se on keskellä meidän maalauksia. Mä menen sanoa sille. Mä menen sanoa sille. Niin. Noniin, maailman paskoin ihminen istuu tuolla eikä suostu liikahtamaankaan. Saatana! No miksi se voi siirtyä? Eihän sen tarvitse siirtyä kuin pari metriä. No kun se ei voi, niin se ei voi. Kun se haluaa istua just tossa noin. Mä ennenkin istunut just siellä, missä tykkään. Tää on kaikkien kaupunkilaisten virkistysalue. Menkää ite muualle, jos haluat erilaisen maisemassa. Onko ei, me haluta toista maisemaa? No ei niin. Satana paska. Paska putaattispää! Mä en välitä siitä, Eini. Mä oon niin kiihtynyt, että mä en tiedä, mitä mä teen itselleni. Mä en saa värejä soimaan. Okei, mä yritän eläytetään. Nyt tiedät sä, toi äijä vaan tulee tähän tauluun. Yhtäkkiä mä oon maalaamassa tota vilttiä. Ja sit se onkin tossa koko ukko. No kato. Mä voin kuvitella, että se ei oo siinä. Kun se nyt kerran on siinä. Voi jumala. No se on ihan sama juttu, kun mä vihaan sellaista teatteria, missä sanotaan yleisölle, että kattokaa tätä maalarin teipipalasta, että se on ovi. Tämä on ihan sama juttu, paitsi käänteisesti. Aivan. Ei se nyt voi lähteä. Hei, mulla ei ole kättä, eikä mulla ole kori ollenkaan. Ei, ja kato, mulla ei ole sen päätä ollenkaan. Mä menen nyt sanomaan sille, että se ei voi nyt lähteä. Katiikka, tuo nopeasti! Yläinen ramppu! Olis, teippu sen jalat yhteen! Yläinen ramppu! On, on! Teippaa sen, sun vaan jaksat kuunnella tätä katanan pälänä! No. Yläinen ramppu! No niin, on sit kuullu mitä se sanoi! Törkeitä! Mä sanoin vaan, että meillä on vielä kesken. Joo, nyt se on aika hyvin. Jalat saa olla noin, koska niitä ei näy. Mut laita ylävartaloa vähän enemmän pystyy. Joo. Entä kädet? No ei niille oikein voi tehdä enää mitään. Niin, entä okay. Kori? Kori oli siinä takana. Ai niin.
Äläkä sitten liiku. Mennä katsoa tuo toiset puolet. Mennä katsoa, hyvä idea. No onko se nyt yhtään sillä lailla kuin se oli? No, on se kyllä, joo. Okei. Toi käsikin on just sillä niin kuin se oli. Joo, ja sen pää. Kyllä mä nyt sen saan maalattua tuohon. Täytyis vaan jotenkin nyt tyhjentää sielu tosta putaattista päästä. Okei. Tiedät, sulla on kyllä aina ollut niin hyvä toi värinkäyttö. Oh, kiitti. Ja sulla on taas kadehdittavan hyvä toi tekniikka. No jaa. Oikeesti sä voisit olla joku ihan ammattitaiteilija. Joo, oikeesti voisit olla. Hei, tiedätkö, oiskohan ton koris jotain syötävää? Onks täällä mitään evästä? Mitä? Mm. No mitä täällä mitään on? Ei täällä oikein oo mitään! Mitä nää on? Luumuja vai? Mitä? Sano selvemmin. Viikunoita! Ai viikunoita. Mm. Sillä on kaksi tämmöstä pöperöä, se väittää, että ne on viikunoita. No. Kuule, se ei oo mikään oikea piknik, jos ei oo kunnon eväitä. Oikeet eväät on. Kaksoispiste. Voi leipää kerroksittain. Medfurstia ja Edam-juustoa. Tummaa ja vaaleita leipää. Ymmärrätkö? Pieniä tomaatteja, paprikapaloja, mehua, hä? Dominokeksejä, banaania, suklaakakkua, Fazerin sinistä, hä? Ja maitokahvia termarissa. Ei niin hei! Älä nyt viitti, laita se takas! No joo joo! Vaikea kuvitella, että toi kasa maalariteippi on mies. No voi saatana, tulkaa tekin nyt vielä siihen. Turisteja. Ne varmaan kuvittelee, että se on joku performanssiesitys. Pitäisikö meidänkin kuule lähteä? Tää valo ei oo enää sama. Joo, lähetään vaan. Pitäisikö toi kuitenkin päästää? No mut jos me halutaan tulla huomenna uudestaan. Niin. Niin. Mut otetaan ne kolikot mitä se sai. Joo. Mennään kaffelle tai jotain. Me ollaan todella ansaittu niin, se. Niin, onhan se kuitenkin meidän ikään kuin luomat taideteos. Aivan. Joo.